Ai että, nyt tuli boksi, mitä mä olen odottanut. Tää pitäisi olla herkkujen herkkuu. Oh. DD3 stokkiversio. Itse asiassa 2. Ai saakeli. Nyt. Kiva rumpu. Meikäläinen kun on niinku vannoutunut Cloudbreaker-keräilijä, niin Gulain Cloudbreaker. Ai saakeli. Hetkinen hei. DD1. Nyt täältä on 3. Meikäläisen muuten nyt menee distanseenkat kesäluusiksi. Stokki FD. Siis tää on aivan järkyttävän hyvä tuote. Se niinku mitään järkeä. Ja 2 vielä. On kova!